No niin, nyt meillä on uusi Hokan Speedgoat 2 testissä, just otettu paketista ja tehty vähän mittauksia, joka toin äsken vaalla, USA 10-kokoinen miesten kenkä painaa 305 grammaa ja 20 grammaa vähemmän sitten ilman pohjallista. Pohjallinen on erittäin ohut. Ei mitään sen kummosempaa. Katsotaan miten se pysyy paikallaan tuossa. Ei liimauksia, ei mitään sen näkee tuossa varmaan aika nopeasti sitten, että miltä se rupeaa näyttää. Ehkä aika monilla on kuitenkin oma pohjallinen, minkä he haluaa käyttää, niin ei siitä sen enempää. Päällinen tässä näyttää olevan kärki. Aika hyvää liimausta tässä, vähän tämmöisen suunnistuskengän tyyppisesti tämä kärki, että näyttää ihan tukevalta. Sitten tämä ihan päällinen tässä, niin tässä on kuten ehkä pystytte näkemään, täältä hyvin ilma kulkee tästä läpi, että kesällä tämä on varmaan tosi hyvin viilennetty kyllä, että sitä kautta ilma kiertää siinä. Talvella tietysti sitten ehkä se probleema, että miten jalka pysyy lämpimänä siinä ja miten tuosta tulee sitten esimerkiksi lumi sisään, mutta katsotaan sitten, kun lunta tulee Etelä-Suomeenkin, jos tulee toivottavasti. Muuten tässä on tässä taisi olla 5-6 milli droppia, joka on ehkä Hokan kengässä aika semmonen neutraali. Vähemmänkin on, mutta enemmänkin on niitä, sen sijaan toi kiertojäykkyys tässä on melkoinen, että tämä ei paljon pääse kiertämään, että osittain varmaan tuon uuden Vibramin pohjallisen kautta, että se on kyllä ihan jäykkä. Samoin kun sitä lähtee tästä kärjestä kääntämään, niin tämä on aika jäykkä tosiaan, että katsotaan miltä se tuntuu tuossa juostessa sitten. Mitäs muuta tästä? Tässä on ihan hyvän tuntunen ainakin tai ainakin näyttää hyvältä tämä vaimennus tässä, tarpeeksi hyvä. Kieli tässä ei ole mitenkään ommeltu kiinni täältä sivuilta, että se on ihan irrallinen täältä, että katsotaan miten sekin pysyy paikallaan sitten, mutta eiköhän se varmaan pysy tuossa, että kyydissä. Sitten mitähän muuta tästä voisi vielä sanoa? No ei varmaan ilman koeajoa sen enempää. Katsotaan miltä se näyttää sitten sen jälkeen. Yes, moi! No niin, nyt on ensimmäiset 2 lenkkiä tehty Hokan Speedgoatilla ja ensivaikutelma on ihan hyvä. Että pito on ihan älyttömän hyvä, tosi hyvä nappula ja nyt viikonloppunakin on ollut vähän kostekeliä, niin siinä mielessä on ollut älyttömän hyvä pito kalliolla ja märällä kalliolla etenkin, että siinä mielessä erittäin hyvä. Kärki on aika kapea. Mulle siitä ei ole ongelmaa, mutta ketkä tykkää leveämmästä lestistä tästä edestä ja tarvii enemmän tilaa, niin heille tää on kyllä kapea. Sitten taas toisaalta niin suhteessa tää kantakuppi on yllättävänkin leveä. Mulla on pikkasen vaikeuksia saada tätä jalkaa tai kantapäätä oikeastaan istumaan pysymään siinä paikallaan silloin ekalla lenkillä. Ja nyt toisen lenkillä mä pistin sitten vähän tiukempaa noin narut. Mä yleensä tykkään pitää ne aika löysällä. Nyt mä pistin aika tiukalle. Niin edelleen oli pikkasen vaikeampi, vaikeuksia, että se olisi pysynyt paikallaan, mutta se on ihan henkilökohtaisesti sitten se taas, että miten sen saa siihen pysymään.
Muuten erittäin hyvä tämä kärki. Tosiaan tää on tämmöistä aika napakkaa muovia, että siinä mielessä se kestää varmaan kolhuja aika mukavasti. Että pohjallinen kesti hyvin paikoillaan noin pari kertaa ainakin ja erittäin hyvä vaimennus. Ei tule paljon mitään läpi kyllä tuossa polulla niin kivistä tai kannoista, että hyvin pystyy astumaan oikeastaan mihin tahansa. Sitten ihan niin kuin oma henkilökohtainen mielipide, niin ihan semmoisella pehmeällä alustalla, ihan niin kuin puhtaasti metsässä juostessa, niin siinä, koska tätä ei saa niin tiukkaa jalkaa kiinni, niin tämä pikkasen pyörii jalassa. Mutta se voisi olla, että jos tästä olisi puoli numeroa pienempi, niin se saattaisi heti auttaa asiaa. Mutta sinänsä erittäin hyvä kenkä, ei mitään suurempaa moitetta.